Se on jotakuinkin noin tuhannetta kertaa, vaan tervetuloa jälleen kerran uuden Muun TV-ohjelman pariin. Varmaan kaikki on niin valtakunnan kanavilta kuin myös ehkä kaapelikanavilta huomanneet, että tällainen niin sanottu ekstreme matkailu on tullut perinkin tällaiseksi ehkä pintaa syvemmältä olevaksi genreksi, mutta se ei varmasti meitä haittaa. Me pysytellään varmasti tänään Suomen puolella, eli rajat pysyköön visusti kiinni ja mennään bussilla, jotakuinkin ohjelman nimi. Tässä vieressä on juontajakollega Aleksandra, toivottavasti ehkä tulee tutuksi tässä monien kuukausien aikana, mutta mistä ohjelmasta on kysymys? Niin kuin varmaan kuvasta näkyy, niin täällä on juomahanat auenneet ja maan eturivin julkkikset pakataan kohta puoleen bussiin ja suunnataan kohti Tamperetta ja armottomat bileet ois luossa. Eikö tunnu jotenkin aika hölmöltä, että Tamperekin, joka on kuitenkin iso kaupunki, niin Helsingistä pitää kuitenkin tuollainen 50 julkisuuden henkilöä lykätä sitten sinne Keski-Suomen puolelle, eikä Tampereelta löydy tarpeeksi julkiksia? Niin, on siellä jotain. Se on Jenni Ahola. Eikö sekin nykyisin asu Helsingissä? Niin joo, Simo Frangen. Onko niillä muita? Ei. Mikko Alatalo. Niin. Siinä se on, että pakko viedä täältä vähän ihmisiä. Joka tapauksessa meillä on myös muutakin toimintaa sitten kuin pelkästään bussirellastelua ympäriinsä. Sen lisäksi myös Panama-nimisessä ravintolassa tapahtui jotain muutakin kuin VIP-vieraiden alkoholisoinnin edistämistä. Todellakin, eli jos meidän naamat ja muiden vieraiden naamat alkaa kyllästyttää, niin siellä olisi luvassa Miss Hawaiian Tropic Suomen finaali, eli katsotaan kuka tyttö voittaa rinnan mitalla. Lähdetään tästä seuraavaksi bussiin. Matkassa siis tosiaankin niin näyttelijöitä, TV-alan ihmisiä, media-alan persoonia, rokkareita. Ja kyllä varmasti bileet saadaan aikaiseksi. Katsotaan mihin asti selvitään juontajakollegan kanssa ehjänä, ei kun matkaa. Tähän iloiseen kolmiokraamaan SK-ravintolat Kiss FM Inside on liittynyt neljäs jäsen. Koska kimppakin on aina silloin täällä paikallaan. Mun TV, tervetuloa. Eli kaikki te, jotka tällä matkalla julkisesta kuvasta johtuen ette voi tokaa, niin voit jäädäkin tässä seuraava pysäkillä sitten. Tämän ohjelman nimi on siis Mennään bussilla. Toivottavasti käyttänyt huonosti, sillä Muun TV:hän on tunnettu siitä, että kaikki ne ihmiset, jotka pitää jonkinnäköistä kulissia, niin kuin Petteri Ahomaakin pystyssä, niin ne kyllä tänä iltana tullaan toivottavasti murtamaan tavalla tai toisella. Tässä vaiheessa ilta on varmaan kerrottava, mikä tämä kyseinen catering-ala rider-lista on per jokainen matkustaja. Matka käsittää ilmaisen bussikyydin. Kiitoksia vaan bussikuskille. Mä sanoin tästä kyseisestä ilmaisesta turvallisesta kyydistä. Sen lisäksi matkan aikana tarjoillaan virvokkeita. Sen lisäksi kun päädytään Tampereelle, saadaan ilmaiset hotellihuoneet jokaiselle ihmiselle noin kahden hengen tietenkin ryhmittymissä. Sen lisäksi kun päästään eteenpäin eli varsinaiseen Panama-ravintolaan, niin tämä kyseinen Inside VIP tarkoittaa sitä, että noin 3:30 asti myös näitä niin sanottuja virvoitusjuomia, jotka käsittää olutta, siideriä, lonkeroa, puna-valkoviiniä. Sitten kun alkaa tulla väsy masuun ja ehkä myös tuonne yläpäähän, siirrytään takaisin hotelliin ja seuraavana aamuna noin puolen päivän jälkeen lähdetään takaisin sitten pahamaisesta Tampereesta kohti turvallisempaa Suomen pääkaupunkia eli Helsinkiä. Mutta tämä on jotakuinkin riderilista. Jos jotain jää puuttumaan, niin varmasti joku meidän yhteistyökumppanista sitten tarjoaa. All right, me ollaan pysähdytty täällä Kiss FM:n Inside-lehden ja Muun TV:n reissulla kohti Tamperetta Hämeenlinnaa. Ja Henna, sä oot meidän Kiss FM yksi voittaja, onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Mikäs se on kavalierin nimi? Roni. Eikö se Roni?
Hyvä, eli tota, me lähdetään tästä jatkamaan ihan muutaman hetken kuluttua kohti Tamperetta ja kohti tota, ravintola Panamaa, ja meille tulee olemaan varmaan äärettömän hauska ilta. Onneksi olkoon teille kummallekin voitosta. Aleksandra jatkaa teidän kanssa tästä näin eteenpäin. Morjensa vaan ja tervetuloa mukaan meidänkin puolesta. Mitäs tässä olisi nyt bussi suht koht täynnä julkiksi, ja sä oot ilmeisesti osallistunut johonkin Olen sukua julkikselle kilpailuun, kun oot matkaa päässyt. Joo. No, kelle sä oot sukua? No, Esko Rahkoselle melkein sukua, kun tässä on se hauska juttu, että kun hän yritti iskeä meidän äiskää joskus 25-30 vuotta sitten jossain bileissä. Eli jos olisi käynyt systeemit, varmaan ymmärrätte, niin mä olisin melkein Esko Rahkosen tytär. No mä nyt haluan kuitenkin näin niin kuin tasa-arvon nimissä, kuitenkin eletään vuotta 2030, että mitäs tekemistä sulla on niin kuin julkisten kanssa, kelle sä oot sukua? Tällaista tää on, kun mennään bussilla. No niin. Mennään bussilla. Mennään bussilla. Koska kaikki vanhan koulun roudarit tappaa, mutta jos mä nyt paljastan koko kansalle tämän PayTVin ilmaisen jutun, mutta pointtihan on se, että kun se johon menee sieltä takaa siihen, niin se menee semmoiseen, joka on ikään kuin s***ri. Sitten sieltä lähtee toinen se läpi, mikä menee taas siihen. Jos sä irrotat ne ja laitat ne jollain tai jollain yhteen, niin avot, mitään maksuja ei tarvi heittää tai säätää mitään hotelli, mutta laitatte sitten tähän ne vitun piipit, ei tätä pidä paljastaa. Sittenhän kaikki hoteliketjut ottaa tämän heti veke. Helpompaa on se, että tuntee sen, ketä on hotelli respas hommissa, ja se menee sillä. Se on vähän niin kuin vapaussodan aikana. Jostain vaiheessa kesken vartioon oli pakko käydä tyhjentämässä, että päästään katsomaan, että miten venäläiset tulee raja yli. Ne ei päässyt, sen takia käytiin kusella ajoissa. Sen takia meillä on kaverot. Kaikki vähän niin kuin pyllistä, tuu silleen rivit yhtään nätit, kun tuolle sä oot silleen. Kyllä. Just näin. Lähdetään vähän katsastamaan, että mikä on tällä hetkellä Lempälän jälkeinen tunnelma juuri ennen kuin päästään Tampereelle. Mitä sä luulet, että ilta etenee omalta kohdaltasi? Mä luulisin, että tästä kun Tampereelle päästään, ja mä veikkaan, että Mäkisen Marko kavereineen on kuuleman mukaan lähtenyt viettämään mestaruusjuhlia Jyväskylään, niin veikkaisin, että kaupunki on pikkusen mestaruusjuhlien jälkeen hiljentynyt, mutta eiköhän siellä tällekin porukalle vielä illanviettoa löydy. Eli neljä ruusua varmasti orkesteri kertoo kaikille jonkinnäköistä niin osviittaa, että mitä miehen tämän iltainen temmelys tuo tullessaan. Kode, mitä ilta tuo tullessaan? No en mä mitään ota niin paljon kuin sitä, että pääsen sun kanssa samaan hotellihuoneeseen. Niin, mutta se on vasta neljän jälkeen. Ei, mehän mennään nyt jo sinne. Niin. Eli kello on nyt tällä hetkellä varmaan 9 ja me mennään sinne. Vähän niin kuin lämmittelee sen jälkeen illalla tai niin kuin yöllä uudelleen. Voiko tällaisesta reissusta tulla yhtään paha mieltä? Periaatteessa ei, ellei itse moka. Niin. Tai sä moka. En mä tiedä, mutta en mä usko. Tää on ihan hauskaa. Tai mutta sit mä voin syyttää sua, kun sä soit mulle aamulla ja pyysit mua. Kerropas orkesterista, ketä tällä hetkellä niin kuin yrität saada tuoda maailman markkinoille. Joo, kyllä tämmönen bändi kuin Crumbland, tai Crumbland, eli semmoista jenkkirokkia isolla R:llä, ja pikkuhiljaa tuutte kuulemaan niistä lisää. Renkirokkia. Aika spontaani lähtö, ja näyttää olevan hymyhuulossa siinä määrin, että alkoholiakin näyttää nuppivärvissä olevan. Mä puhun jo tässä vaiheessa pelkillä vokaaleilla. Mä ollaan vähän huolestuneita kaikin puolin sun tulevasta ilasta siinä mielessä, että ne kaikki kiukkuset kommentit, mitä sä oot sanonut siitä, että tänä iltana on pakko ryhdistäytyä niin kuin vastakaisen sukupuolen kanssa, niin onko sulla yhtään kommentoitavaa tästä? No, nyt sä juorut mun yksityisasioita.
En tiedä, jotain pientä näätäilyä täytyy aina olla. Kyllä se nyt kuuluu kollien luonteeseen. Seuraavaksi meillä on ensimmäistä kertaa sitten niin sanottua kauniimpaa osapuolta. Ja täällä on ensimmäinen neitokainen. Mikäs nimi on? Elena. Mitäs Paasa on elämässä tehnyt, että sä oot täällä bussissa? Vaikka mitä. Mitä mä en olisi tehnyt. Moi. Mitäs Paasa on elämässä tehnyt? En mä uskalla niitä edes paljastaa. Tehnyt vaikka mitä. Se on sammunut baarivesta. Okei, mutta sehän ei ole sinänsä mikään valtiorikos. Minkä takia olet ansainnut kyydin tänne näin varsinaiseen paikkaan, hurjaan paikkaan nimeltään Tampere? Mä en itse asiassa tiedä ihan tarkkaan, mutta musta tuntuu, että se liittyy vähän noihin ensi kesän virityksiin. Sellaisia baarihommia. Eli ehkä sellainen kiertuehomma, mitä aletaan juontamaan sitten. Siellä on deittikisaa ja muuta vastaavaa, mutta en mä paljasta siitä sen enempää. Tässä meillä on tämmöinen vanha addiktio, että pelataan tämä Haluatko miljonääriksi -peliä. Tämä on meillä, me ollaan pelattu kuin desamatka tätä, eikä vielä ole päästy 150 tonnia pidemmälle, mutta varmaan päästään kyllä miljoonaa. Onko te heitä ketään kemistiä täällä mukana? Mikä on natriumsilikaatti? Mikä seuraavasta koostumukselta on natriumsilikaattia? Maitokahvi se ei ole, punainen häkkä se ei ole. Se kuulostaisi hirveästi tuossa natriumsilikaatilta. Niin silikaatti on, joo. Niin, natriumsilikaatti. Otaks 50-50? Ota 50-50. Niin, kun kysytään yleisöltä, kysytään yleisöltä. No yleisö on tyhmää. Eli B. Eli se vesilaatti. Vittu, silikaatti viikkaa. Niin. Se kyllä niinku, kato onko oikein. Ei jos saakeli, se on öljyputki. Voi perhana. Oh! On oikein! Yes! Kuka on hyvä? Niin, vihdoin viimein ollaan saavuttu tänne Tampereelle. Niin kuin kuvassa näkyy, täällä on vähän ilojuomaa noudittu. Katsotaan, onko täällä yhtään julkista enää niin selviinpäin. Moi! Kuka? Sä oot vähän niin kuin tuttu. Mä oon vähän tutun näköinen. Mistä niin kaikkien pitäisi nyt tunnistaa? Siitä tietysti, että mä oon ammatiltani näyttelijä. Okei. Niin sä olit siellä salatuisella, missä viettelijä tarvitsi. Kyllä, näin oli. Sinna, aiot sä nyt vietellä täältä jonkun? En, koska mulla on ihan oma kulta mukana, jonka mä olen jo vietellyt, eikä minulla ole enää ketään koko varmasti toivottavasti elämäni aikana, ketä pitäisi vietellä. No hyvä, kuulostaa tosiaan romanttisesti. No nyt tää löytyy ehkä niinku aika kova julkis, eli Nylon Beatin Jonna. Mitä sulla kuuluu? Mä oon niin kova julkis, että totta kai mulla kuuluu hyvä itse asiassa. Toivottavasti päästäkö sinne bääriin. Mitä sä kaikista eniten odotat täältä illalta? Itse asiassa mua kiinnostaa tosi paljon tää mittikisa. Mä en ikinä nähnyt livenä mittikisaa. Hei, sä olit siinä, haluatko filmitähdeksi? Kerrotko kaikille, kuka sä olet? Mä olen ja mä todella paljon haluaisin filmitähdeksi, mut sitten äänesti mut pois! No mut ootko kuitenkin nauttinut niinku tästä julkisuudesta? No kyllä yksi pikku tyttö tuli kysyä mut nimmaria ja mä olin ihan otettu siitä. No niin, vähän mieskomeutta tähän väliin. Mä löysin tällaisen... Sä oot itse sanonut, että sä oot has been julkis. Mitä se niinku oikein tarkoittaa? Niin, jos joskus jotain, vähän, sitten ei enää koskaan mitään, niin se on just sitä. Et saa jo juoda tänään ollenkaan. Täytyy sitten katsoa vähän myöhemmin, kun tää illo tästä urkenee. Jos Sedu esimerkiksi on täällä Tampereella, niin hänen kanssa sitten pari. No mitäs muuta sä odotat tältä illalta, kun mahdollista Sedun kohtaamista? No mä tiedän, että Tamperehan on yksi Suomen parhaimmista bailakaupungeista, että tietyllä odotan Tampereen aika paljon. Mä olin näkevinä niin, että sulla ja Oskari Katajistolla oli jotain juttua. Se on aika kaukaa haettu. Ei, mutta kyllähän te viihdyitte aika hyvin äsken yhdessä. Mä olin kattovina, niin silleen. Siis se istui mun takana, siinä on meidän viihtyminen.
Tiedättekö, mikä tää Havaijan tropik oikein on? Ei juuri mitään hajua. Arvaa jotain. Mitä? Arvaa jotain. Jotain kuumaa kosteaa. Se on aurinkorasvaa. Ja ainoastaan yksi tyttö voi voittaa tämän finaalin. Kuten tiedätte, Miss Havaijan tropik vuodelle 2003. Aika lyhyt. Numerolla yksi, Johanna Laakso. Vaksana on lyhytä. Jonna ja Zoja, selvästi unelmoi missiurasta. Tää on ihan nätti tää reunimainen. Joo, tää on hyvä. Nyt tää on hyvä tää. Nää on parempia jo. Eiköhän tää tästä parane, kun tytöt laittaa bikinit päälle. Kyllä toimittaja vie parhaat pisteet. Mitä Jenni Ahola, juontaja? Joo, sehän on tää joku vanha missä. Sillä on aika lyhyt toi hame. Äärimmäisen erottinen, seksikäs ja hyvä. Tykkäätkö? Mä tykkään. Hyvä. Jonna on lupautunut meille arvostelijaksi. Mulla on jo favorit. Niin mulla on. Se ei ole tässä eikä seuraava, vaan sitä seuraavassa. No on nää paljon paremmat näissä vaatteissa kuin niissä prätkävaatteissa. On. Seuraavassa paremmat. Seuraavassa on se meidän favorit. Se eka jävät. Joo, se mulla taitaa olla sama. Mä näen sen jo tuolta, että se on tällainen napakorva kuin mulla on. Mutta on nämä vaatteet mut paremmat kuin edelliset. Se rock'n'roll ei sopinut ehkä ihan kaikille. Tää on parempi. Tää on ihan oikeamman puolena meidän favorit. No miten on vaksojen laita? Onko Timmissä kunnossa? Se on mun mielestä hyvä vatsa. Se tarvitsee olla semmonen ylilihastikas. Vatsa on semmonen seksikäs. Ja vielä tatuoin ne samat vetot kuin meitsillä, niin se on pakko olla hyvä juttu. Nyt on kysymys mun mielestä aika paljon myös karismassa. Karismassa. Ennen vanhaa missikisat oli sitä, että ne oli missikisat, tropikisat, kaikki tällaista. Ne oli vitu merkittävät, tiedätkö? Nykyään se on vaan massaa. Kaikkihan on kauniita ja hyvä kroppa, mutta mun mielestä ehkä karisma. No nyt tuli se, mitä on odotettu. Et mitä on mielestä tärkeetä. Sulla on kaunis napa. Oikeesti. Se on jotenkin, se on niin pieni asia, mutta se on kuitenkin, jollain se on kaunis, jollain ei. Ainakin tällaisissa uimapukumissikisoissa. Niin, aivan. No ei mä kyllä sille haluis missiksi, eikä ois resurssejakaan, mutta ei ois kyllä pokkaakaan missään. Ei ois ikinä pokkaa. Ei todellakaan. Et siitä kyllä kaikki kunnia näin jokaisen. Kyllä, mä oon ihan samaa mieltä. Taitaa
mutta nyt tämä jännittää. Mutta oli se silti kaikista nätein mun mielestä. Vihdoin saatiin haastatteluun tämä tuore Miss Hawaiian Tropic Suomen voittaja. Onneksi olkoon, voit sä esitellä vähän itseäsi meidän katsojille. Joo, kiitoksia ensinnäkin. Eli mun nimi on Jännita Jääskeläinen ja mä olen 22-vuotias Keravalta. Miten sä lähit mukaan tällaiseen kilpailuun? No, meillä oli mallitoimistossa, oli semmoinen castingi. Ja sieltä sanottiin mulle, kun mä oon missikilpailuissa ollut, mutta mä oon kuulemma vähän jotenkin liian vähän kovan näköinen, ettei semmoinen herttainen tyttö. Niin mulle sanottiin, että Hawaiian Tropic olisi varmasti mun juttu ja näytti olevan todellakin. Sä siis nyt lähdet Hawaiille kilpailemaan. Miten sä luulet, että mitkä on sun mahdollisuudet siellä? No sielläkin varmasti on eksoottisia tyttöjä, niin kuin munkin ulkonäkö on aika eksoottinen. Mutta mä en tiedä, pureeko jenkeissä luonnollisuus, mutta sielläkin on menty vähän siihen suuntaan jo, että ei ole silikoonia joka paikassa ja näin poispäin. Ja mä luulen sekin, että jos se auttaa, totta kai ulkonäkö on tärkeä, mutta se, että sulla on sydän paikallaan ja kohtelet toisia ihmisiä niin kuin toivot kohtelee itseensä, niin sillä pääsee aika pitkälle. Voisit sä itse laittaa tai korjauttaa jotakin paikkaa? No, voisin ja voisin, mutta ei mulla tällä hetkellä. Mä oon ihan tyytyväinen itseni näin. No, onnea matkaan! Hui! Ilta lähestyy loppua jotakuinkin siinä. Niin kuin sanottu, anteeksi vaan kaikille. Se on tamperelaisille loppujen lopuksi ihan oikein. Pyytää anteeksi. Kato, noin niitä tamperelaisia kulki. Tilata taksia aikaisemmin, että ne pääsee pois, koska me helsinkiläiset siirrymme nimenomaan valloittamaan kyseistä paikkaa nimeltään Panama. Suurimpia kysymyksiä aina perustuu nimenomaan herran, joka päättää, kuka tulee sisään ja kuka ei tule sisään. Minkä takia Tampereelta niin yhtäkkiä tarvitaan 52 helsinkiläistä? Sen takia helsinkiläistä on ihan kiva tulla katsoa, minkälaista on suomalainen yöelämä parhaimmillaan. Se on ihan hyvää kurssia helsinkiläisille. Onko se alun perin niin kuin Panama-tarkoitus ollut se, että profiloidaan tilanne siihen, että on hyvin pukeutuneita ihmisiä vai... Pitää tämä niin kuin nimenomaan siistinä nuorekkana trendiravintola yökerhona. Vittu, hyvä. Onneksi olkaa hyvää yötä. Vitun nilkit, kun ei jätä edes rahaa saatana. Kilpailija. Mitä vittua te teette täällä? Sama kuin sinäkin. Tuomaroidaan. Vietetään iltaa. Mä tarjoan tuopin ilman... Vittu. Vittu, et kuvaa nyt. Vito pelle. Mä tarjoan ilmaisen tuopin. Mitä tyhmä. Haista paska. Näin. Tampereella. Vito jää. Pelle. Tyhmä. Hölmö. Tyrmää kaikki ideat. Vito, haista paska. Näin meillä Tampereella edistytään. Voi sanoa, että ehkä universumin kaunein nainen tässä vieressä. En kuitenkaan ole ihan perustamperelainen, eli kertomus siitä, että miten kyseinen paikka Panama toimii sun mielestä. Ihan hyvin ainakin tänä iltana. Ihan loistava bileet. Siis otetaan nyt koko kuva. Yleensä näin toimii. Tampere on... Mitä mieltä olit noista Petteri Ahmaan kommenteista? Valitettavasti meni ohi suurin osa, mutta varmasti ihan asiaa puhuu. Tullaanko me näkemään sinut tänään jatkoilla vielä? Ehkä. Terve. Ja Vallu. Moi. Moro. Mitä sä ja... Ei mitään kummempia. Me sit siellä katsellaan. Onks oikeesti helsinkiläiset mitään virkaa Turussa? Ei mitään, vittu. Huoma. Ei yhtään mitään. Huoma. Siis Turusta. Joo, ei mitään. Tamperelaiset on niin. 53 helsinkiläistä pitää lyödä Tampereelle pitämään hauskaa. Joo, en mä tiedä. Tää Tampere on parempi kaupunki, niin tänne vaan. Tervetuloa. Hyvä mesitsi. Nyt päästiin itse asiaan. Terve, mikä nimi? Fanni. Katariina. Ei mitään hätää. Hei, mikä takia 53 stadilaista pitää lyödä Tampereelle osoittamaan se, että kuinka hyvä meininki on Tampereella? Ei niitä tarvita täällä. Sä varmaan, että sä et ikinä anna stadilaista. No en tietenkään. Eihän missään voi olla ikinä täysin varma. Voit sä luvata, että sä et ikinä anna stadilaista?
No ei niissä mitään vikaa, kyllä mä annan. Jos saisitte valita, kummalle antaisitte mieluummin, tamperelaiselle vai helsinkiläiselle? Tamperelaiselle. No, se riippuu tilanteesta. Hasta la vista. Kello alkaa tässä pikkuhiljaa lähennellä aamu 3 ja pidot täällä Panamassa. Tää hiljentyy, mutta ei tänne jatku tuolla jatkoilla. Joo, tosiaankin mennään bussilla, matka alkaa lähenee loppuaan. Panaa kamerat pois päältä ja katsotaan, mitä maailmassa tapahtuu. Näin tehdään. Kiitoksia, Aleksandra. Kiitoksia, Vallu. Jatketaan ensi viikolla, ensi kuukaudella. Tässä kestää toipuu vähän enemmän kuin viikko. Aivan. Ja muistakaa, koskaan ei ole liian myöhäistä halata toista. Thank you.